Meillä on radalla Vettel ja Webber jatkavat. Tuleeko Alonso sitten tältä kerrokselta? Kyllä, tulee. Kierros 24 ja Fernando Alonso sisään. Ei mitään ongelmia Fernando Alonsolla. 21 sekuntia on suurin piirtein niin kuin näkyy, niin vähän vaikea paikka on täällä varikolta ulos. Se on aika kapea ja pitkä rämmi tuolta varikolta täällä itsevaikoisessa ulos tullaan. Ja Alonso näyttää, että pystyy pitämään tuon kolmannen paikkansa, kyllä. Hyvin ajoitettu varikkostoppi. Niko Rosberg takaa ei ehtinyt ohi ja Fernando Alonso pitää kolmannen sijansa. Sieltä tulee Niko kuviin, ei se tuon isommasta ollut kyse, mutta juuri sopiva marginaali, kun varikkostoppi onnistuu, niin Fernando tiedä siinä, että nyt on hyvä aika, että jalketaan sitten Alonso sisään. Nyt ollaan sitten Leppuilla myöskin valmiudessa ja nyt olisi helppo olettaa, että Mark Webber tulisi ensin sisään, mutta se oletus menee väärin. Sebastian Vettel sieltä kärkipaikalta kuitenkin tulee. Kierros 25 ja Vettel sisään. Luonnollisesti kovemmat rekat. Ei mitään ongelmia varikon pysähdyksellä. Se meni hienosti. Tämän toteavat Adrian Newey ja myöskin Christian Horner sieltä muurilta. Ja yllätys 21 sekuntia ja rippeet. On aika tasaista työskentelyä tänään ollut tuolla varikolla. Kaiken kaikkiaan. Ainoastaan ne toiseksi. Eli Webber johtaa tällä hetkellä Vettel kakkonen ja Alonso kolme. Se näyttää, kun Lewis Hamilton on ajanut sitten Kobayashi kiinni ja nyt on se paikka, kun pitäisi ohi päästä. Mutta Kobayashi tekee pienen virheen jarrutuksessa. Näin pääsee Hamilton ensimmäisen paikan tulee jo ohi. Ja se oli Lewis Hamiltonin kannalta loistava uutinen. Nimittäin nyt pääsee Hamilton sitten puolustamaan ja ajamaan kiinni tuolta edellä ajavien etumatkaa. Tässä tulee tuo uudestaan. Näytti jo hetken siltä, että Kobayashi pystyy tuon linjan pitämään, mutta jättää jarrutuksen sen verran myöhään, että pieni virhe, pieni lipsahdus. Siitä lähtee sitten Lewis Hamilton ohi ja näin ollen tilanne jälleen muuttuu. Hamilton nousee kilpailussa viidenneksi. Nyt on mielenkiintoista. Nyt sieltä tulee Mark Webber ja mä olin jo sanomassa, että katsotaan montako kertaa pitempään Mark Webber pystyy ajamaan. Kierrosia 25. Joo. 26 itse asiassa. Joo. Webber tekee sitä loppuunsa. Ei mitään ongelmaa siinäkään. Ihan yhtä pitkä on tämä Webberin varikko pyhätys tuolle jallikaverin kiinni ja lähestytään kaikkien muidenkin varikolla käyneiden kuskien. 21 sekuntia vähän alle, vähän nopeampi kuin jallikaverin pysähdys. Mutta ei merkittävästi, joten sillä tuskin sijoituksiin. Ainoastaan Lumen pari kellon varikkostoppi on mennyt pieneen, koska nähnyt tietysti Felipe Massa, joka joutuu tulemaan uudestaan heti sisään. Pari kellolla meni 7 sekuntia ylimääräistä stoppaa ja siis Felipe Massa joutuu tekemään yhden ylimääräistä stoppaa. Niko tulee myös varikolla, joo. Lähtee tästä sitten takaisin. Aika lailla liukuspaikka on tuo samassa paikassa. Nikola vähän litsahtaa kuin mitä. Fernando Alonso. Nyt on hyvä nähdä, pystyykö menemään Sumin ohi. Sumi on ollut nimittäin Force Indian takana vähän pussissa. Ja Niko menee siihen Force Indian eteen ja Sumi menee ohi. Kyllä. Joo, kyllä. Adrian Sutil teki siinä hyvää työtä. Nyt kun Eki sanoi, niin kyllä mielessä kerrosaikaa, jos katsotaan, niin Niko on vähän Battonia hitaampi, mutta toki on tässä Kobayashin kannoissa ajanut jo hetken matkaa. Samalla Mark Webber kisan nopein kierto 15.4.31. Lewis F duct working fine, F duct working fine. You're the fastest car in the last sector. Hamilton selvästikään ei oikein tällä hetkellä tuolta autossa kyselee, että toimiiko tuo F-putki ja hänelle ilmoitetaan, että se toimii hienosti, olet nopein mies viimeisellä sekundilla. Vähän nuo viestit kielivät siitä, että Hamiltonilla on pientä hämminkiä tuolla autossa tällä hetkellä. Ei oikein luotettu on. Siihen hänen ajaa kieltämättä oikein hyvää kyytiä. 15.7 ei jää 10 Vettelin edellisestä kierroksesta ja 30 Mark Webberin kisan nopeammasta kierroksesta. Joo, se on viimeisellä kierroksella 10 Vettelin nopea. Mut silloin kun Red Bullilla on tuollainen 15 pisteen aika-haitari tai oikeastaan puskuri tuossa Alonsoon nähden, niin heidän ei tarvitse ihan välttämättä ruoskia noita autoja niin tosissaan. Että siellä voidaan ajaa vähän sellaisella seoksella, että säästellään. Ja katsellaan, että pysyykö Alonso samanlaisessa kyydissä. Viimeinen kierros
Vettelillä 15-8, Vettelillä 15-4 ja Alonsolla 15-6. Se kertoo noista kierrosajoista. Mutta ei kannata Alonsokaan välttämättä ihan älyttömästi repiä mennä kohtaan, koska tietää, ettei millään ole ajamalla saumaa saada Red Bullia kiinni. Ja Alonsolla on aika lailla rauhallinen paikka tuossa. 15 sekuntia eteen ja 10 sekuntia taakse on ero, niin aika lailla sellainen paikka, että kannattaa vaan ottaa tuo tarkkailuasema ja pitää huolta siitä, että ajaa auto maaliin saakka. Ja toisaalta juuri niin kuin Tippo sanoi, niin kannattaa ehkä repiä. Jos moottoria voi esimerkiksi säästää, siitähän on aika paljon spekuloita, että kestääkö Alonso mylly sitten loppuun asti tämän kilpailun, kun siinä on hyvä mahdollisuus. Ehkä vähän konservatiivisemmin ajaa ja säästää tuota voimalähdettä myös. Vaikka tässä on nyt otettu vähän niin kuin, mitä tulee moottorin kestoihin, niin peräänlaiseksi kohteeksi Ferrari-talli, niin kyllä näillä muillakin kaikilla moottoreilla on jo ajettu vähintäänkin 1 kilpailu per moottori. Ja siinä mielessä niin tilanne voi olla, siinä on kierroksella ohitettava teki vähän hankalaksi. Ja nyt näyttäisi siltä, että Niko on ottanut Kobayasin ja noussut siellä 6. Kyllä. Hyvä Niko, loistava kisa ajaa tällä hetkellä. Niko Rosberg 13 lähtöruudusta ja on siis nyt 6. Tässä tulee tuo tilanne. Kyllä, se ensimmäinen mutka vaan, niin se vaan niin tarjoaa ylivoimaisesti eniten näitä tilanteita. Aika helpon näköinen oli. No se oli vähän helpon näköinen, mutta ehkä siinä kammut Kobayashi kiinni. On jo tullut siihen tilanteeseen, että noin renkaat ei ole enää ihan niin hyvässä iskussa kuin täällä on tähän asti. Mainitsittekin nuo moottorit, niin tilanne on, jos uusista moottoreista puhutaan, niin Robert Kubica, Vitali Petrov, Renault miehen, heillä on menossa vasta 7 moottori. Kaikilla muilla on vähintään tuo 8 moottori jo käytössä. Nick Heidfeldilla itsestään on Nick Heidfeldin autossa jo 9 samoin melkein massapäälle. Kyllä siellä aikanaan Petrovolla Norma otti 10 lähtöruudun ovessa on vielä Sauberin kuljettaja. Tässä jälleen tuo ennuste uudestaan, eli 8 ja 15 pitää Alonson Webberin Vettelin välillä olisi jo ero. Vaalea. Tumma ja vaalea. Kafe hieno. Aina on aikaa pieneen hemmotteluun. Tulipo mieleesi mikä tahansa kysymys? Vastauksen saat 02. Ai, kipeitä kohtia suussa. Aftex Alogio muodostaa suojaavan kalvon kipeän kohdan päälle ja auttaa lievittämään kipua. Osta syötteistä. Joka ilta kun lamppu saapuu ja saapuu oikea yö, niin nukkuu Mattina ja oven hiljaa lyö. On sillä uniset on. Anna apusi suomalaiselle lapselle. Tule kummiksi tai tee lahjoitus. ST12 tanssii tähtien kanssa. Tervetuloa seuraamaan 7. suoran lähetyksen loppuhuipennusta, sillä aivan tuota pikaa meillä on äänestystulos selvillä. Mutta sitä ennen mä haluaisin vielä kehottaa kaikkia yhtämään aplodeihin Hanna Karttuselle ja Victor da Silvalle vielä kerran. Ja nyt on aika siirtyä siihen hetkeen, on selviä, että mikä näistä ihanista tanssipareista jättää tämän tanssilatteen nyt taakseen. Tulokset ovat nyt selvillä. Tähtiparit, oletteko valmiita? Antti ja Antti. Tuomarit eivät täysin syttyneet teidän tanssistanne, eikä. Se oli ensimmäinen kerta, kun he ovat väärässä. Te olette paras pari ja olette jatkossa.
Joona ja Sanni. Tuomareiden ja katsojien pisteet on laskettu yhteen. Te olette vaarassa pudota, olkaa hyvät ja jääkää paikalle.